We're going to Stepine! Lisa! FNAF, tätä mä oon pelannut 2 kertaa aikaisemmin mun kanavalla ja siitäkin on aikaa. Mä oon oikeesti semmonen, joka on kiinnostunut tästä FNAFin tarinasta. Ja mä oon ihan siitä asti, kun se ensimmäinen peli julkaistiin, niin seurannut just sen Game Theorista kanavalta just niitä kaikkia teorioita. En oo katsonut ihan kaikkia, mut kuitenkin. En oo pelannut hirveästi itse, koska aiemmin tarvitsi taitoa. Mä en ois päässyt niitä läpi. Se oli mun syy. Mä oon tehnyt semmosen tunnin kestävän jakson, missä mä kokeilin päästä läpi. Okei, en edes yrittänyt, mä vaan kokeilin niitä tekoitasoja. Olin silleen, joo, pääsin ekan tason just ja just. Mut tää on varmaan semmonen, jonka mä pääsen läpi, joten päästään pelaamaan vaan. New game. This game contains jump scares. Joo, kauhupeli. Oho. Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only, Freddy Fazbear. Wow, tässä on hieno. Siis se on mun mielestä niin outoa, että noi niinku on noin hyvin animoitu noi animatronikit, koska niinku, you know, ne on kuitenkin robotteja. Niin miksi ne kävelee sulavammin kuin ihmiset? En mä tiedä. Toi tuntuu siltä, että aika kehittyneitä. Ja sit jos siellä ei ole vielä ketään sisällä. Mutta toisaalta, no hei, en mä tiedä kyllä, että onko tämmönen mahdollista oikeesti. Mutta silleen ihan kivan näköisiä, hienosti animoitu. Tykkään animoinnista, joten ihan kivaa katseltavaa pelin muodossa. Vaikka vähän mulla tulee semmonen, että miten tää on mukaan oikeesti mahdollista sen tarinan kannalta ja muuta. Mä pelasin myös Pop Playtime, jos sitten on vielä käynyt katsoa. Se oli ihan, yllätti mun odotukset niin totaalisesti. Mä niinku luulin sitä alunperin FNAF funny-peliksi. Fun fact. Se ei todella ollut. Ihan oma juttunsa. Yeah, chica, Freddy! Missä Bunny? Bunny oli aina yksi mun suosikkeista. Oho. Nyt tuli joku error. Hei, tuolla on ihmisiä, aika paljon. Nää on niinku Hatsune Miku. Semmoinen keikka-yleisö. Tai siis luodut hahmot keikalla, vähän niinku Miku. Use your security cameras to see enemies especially when you are hiding. Hienosti lausuttu. Ai tässä tulee joku tämmösiä vinkkejä, kun tää lataa. Voisi tekee pizzaa. Tää on paljon söpömpi peli myös, ettei näytä yhtään kauhupeliltä, kun tän aloittaa. Okei, okay, starting. Safe mode. Mitä muita modeja siinä on? Joku turvallinen. Niin onko siellä joku semmonen epäturvallinen mode? Oho! Showtime already! I am experiencing a malfunction. The recharge cycle is not complete. Shh! Will you shut up? Who said that? I did! And down here! Down where? I still do not see you. Okay, listen. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside. My stomach hatch? Me ollaan sen vatsassa. That place is reserved for oversized birthday cakes and piñatas. It is not a safe play area. Miten kakku mahtuu tänne tän vatsaan, tai saatika lapsi? Exit press E. Oho! Hui! There you are! Scanning complete. Joo, lapsi se on. Your guest profile is unknown to me. Eh. Who are you? Miksi sillä on niin pilkukkaat silmät? Gregory. I will notify the main office. Mä oon Gregory. Liian vaikea nimi, pitää keksiä lempinimi. I cannot connect to the main network. It's her. She cut you off. She's not going to let you call for help until she finds me. Who siis mä oon ihan pihalla, mitä? Your mother? Shh. I hear footsteps. What? Look out the wind. Ai mä voin liikkua jo. Mä en ymmärrä. Nyt hetki, tää meni liian nopeasti. Siis tämä peli alkaa sillä, että tämä lapsi on tämän Fredin vatsan sisällä. Ja sitten se Freddy ottaa sut pois sille, kappas niinpäs oletkin siellä piilossa, ei kannata mennä sinne. Ja sit, okei, no eipä sitten mennä sinne vai? Me kaikki taidetaan tietää, mitä varten se ei ole hyvä idea mennä tämmösten sisälle. That is the security guard. She missä? Can help. No, I don't trust her. Why not? Mä näen vaan taskulapu. Oho, tossa. Tää on aika hyvä valo, joten se kyllä varmaan näkis, että mä oon tässä. Take this. It is a novelty Freddy Fazwatch.
Siis miten tää lapsi mahtuu tonne? Ja missä välissä sinne tuli tommonen laatikko, jos me oltiin siellä äsken? Siis herra, ja sitten mä en usko, että me ollaan oikeasti ihmisiä, kun ei meillä ole jalkojakaan näköjään. Sinne just mahtuu tuo sun pieni laatikko, mikä toi onkaan. Ja nyt me saatiin kello, joka oli just mahtu sun vatsaan. I'm sending you an encoded message. Tab. Hello, Gregory. It is me, Freddy. I will escort you to the main entrance. However, I am unable to leave this room. You should have no problem. There is a button on the wall that will open the door to the back room. I will make it accessible to you now. Nää puhuu niin paljon, että tuntuu siltä, että mä en oo päässyt puhumaan vielä ollenkaan. Apua. Freddy ei voi lähteä tästä huoneesta. Musta tuntuu, että se joutuu jotenkin sen ohjelmointiin. Ja nyt me ollaan menossa johonkin takahuoneeseen. Haluaisiko joku selittää mulle, miksi me ollaan täällä? Miksi me oltiin ton Nallen vatsassa? Ja miten se ei tiennyt, että me mentiin sinne? No sulla ei ole aivoja. Ehkä se selittyy sillä, että sä et tiennyt siitä. Mutta vieläkin mä mietin, että miksi me mentiin sinne. Siis sä et ole yhtään pelottava. Sä oot ihan tyhmä ja söpö. Paljon mertsiä. Voiko näitä koskea? Ei. Mä haluan heitellä asioita. Eli me mennään nyt sitten jonnekin vai? En ole ehkä ihan myyty tälle aloitukselle, mutta mennään eteenpäin. Miten mä pääsen ovesta eteenpäin? Miten mä pääsen täältä huoneesta pois? Pitääks mä puhua sulle? No, voidaanko me mennä sitten jonnekin? Olipa vaikea. Olisit voinut sanoa, että painaa nappia. There is an open air vent inside the maintenance room. You will have to climb through the ventilation system and release me from the outside. Mä laitoin tekstitykset isolla. Onks ne liian isolla? Pretty dark in there. There is nothing to be scared of. You can do it. Okei. En mä pelkää pimeätä. Oho. Sulitpa sen oven nopeasti. Täällä on kyllä tosi pimeätä. Save your spot. Aha. Ei automaattitallennusta silmää. Chepo-animaatio. Tähän alkuun tuntuu silleen vähän tönköltä tää alku. Tai silleen ei tullut heti semmoista wow-reaktiota tai silleen, että pääsin heti mukaan tähän peliin ja että miksi mä oon täällä. Ja on kyllä paljon kysymyksiä siihen nähden, että me ollaan päähenkilö. Yleensä tässä on joku syy, että vaikka yritä karata täältä, mutta meillä on vaan semmoinen, että joo, me oltiin täällä sun vatsan sisällä ja me ei haluta pois. Okei. Ai tonne mennään. Hopla. Ja sitten kykkyyn. Venteissä mennään. Nyt me ollaan niitä tyyppejä, jotka tulee säikyttelemaan sitä. You go, girl. Yes. Uh-huh. Everyone loves you, babe. Everyone wants to be you. No, en tiedä siitä kyllä. You are the best. Yes. Thank you. I am the best. Puhuuko se kuin kauan? Mä haluan kuulla koko jutun. Tolleen oikeesti kannattaa jutella itsellensä välillä. Mistä sä tiesit? Hei. Mut siis, että se, jos sä puhut peilille itsellesi myös semmoista tsemppipuhetta, niin kuin toi teki just, että sä oot hyvä ja semmosia mahtipontisia juttuja, mitkä kuulostaa tälleen, jos sä kuuntelet jotain salaa ventistä tälleen, niin se kuulostaa oudolta. Mut oikeesti se on toimiva. Et respect, just noin. You good girl. Yeah, sun hiukset on amazing. Kaikki ei kyllä halua olla ehkä animatronikkeja. Mä pystyn juokseen ventissä. Oho, se juoksujuttu loppuu joskus. Kylläpäs tässä on. Onks täällä joku? Täällä on vaan kolinaa. Klinkloon. Täällä riehutaan. Jollain ei keikka mennyt niin hyvin. Nyt kuuluu kitaran ääniä. Onko se Chica? Siis nää käyttäytyy liian samalla lailla kuin ihmiset. Onko tässä kohtaa edetty niin pitkälle, että kun me tiedetään, että noi animatronikit on riivattu, että niitä ei edes yritetä enää piilotella, että ne on riivattu, ne on vaan se, joo, siellä on ihminen sisällä, silleen niinku henkisesti. Ai, koska ei oo niinku oikeesti ihminen. Hienosti menee. Jee, me päästiin ulos. Oho, iso paikka. Joo. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show. Freddy and the gang are pretty tired, but they'll be back again next week after a few days of scheduled maintenance. Please make your way to the front of the building, where you will be given novelty glasses, a voucher for one free soda refill, and where you will sign a legal disclaimer releasing us of all liability for anything that might have happened during your visit. Have an awesome night, and we'll see you again soon.
voinko mä mennä tonne? Mä haluan mennä noihin naamoihin, aina kun en mä voi kattoo itteeni. Oi. Hyi. Shadow Bunny. Mä muistan näet, missä toi edes oli. Mut Shadow Freddy ja Shadow Bunny oli asia. Hei, kato! Jee! Hei, Chica on tuolla. Tää on aivan järkyttävän outo tää peli jotenkin. Siellä Chica vetää, hienosti menee. Nää on oikeesti niin tavallisen ihmisen olosia. Ja tuolla... Okei. Sorry! Joo. Tää sanoo, että Monty, sen nimi on Monty, okei. Okay. Monty on niinku lepäämässä sen seuraavaa keikkaa varten. Siitä korostuu. Ja sitten... Eikö se nää... mua? Jännä, että ootte niin sokeet, että nää vaikka tää ikkuna on tässä tälleen. Ihan kun tässä ei oo ikkuna ollenkaan, tai siis... Joo. Hei! Hi! Okay. The stupid door won't open. You are going to need a photo pass to open the door. Apologies, I assumed you had one already. Mikä? Well, you should be able to find one at a convenience counter. Find Freddy photo pass. Mikä toi on? No, onko se tää? Se oli Spotlightissa. Party foul. Joku on valittanut siitä, että Freddy meni rikki ja sen lapset ei saanut nyt kivaa synttäriä. Selvä, kiva lappu. Se ei ollut se lappu, mitä me etittiin. Täällä on hirveästi näitä niin kuin vanhoista peleistä olevia piirustuksia. Eli ne on niin kuin kuitenkin tapahtunut silleen, huhuu, tiedättekö te ja muistatteko te nämä paikat, missä lapsia murhattiin? Joo. Foxy! Tämä nyt on tosi kivältä. Sepä. Wow, tossa on cupcake. Se ei kato mua enää. Tässä on kyllä aivan surkeat ohjaistukset, mitä pitää tehdä. Oho! No joo on. Mä kävin koko tän ison alueen läpi ja sit sä oot silleen, pyy, täällä on tämmönen huone. One free photo pass. Oisko se vaikka tämä? Jee. Tää juoksu on jännä, kun se painetaan päälle ja painetaan pois päältä, että sitä ei niinku pidetä pohjassa, että se menee. Way to go, superstar. Mä en kyllä koskenut tuohon oveen. I know how to get you out of here. Wait, climb back into my chest cavity. There is still time, but we must hurry. If I am spotted, I will certainly be taken back to my room. I will escort you to the main exit through the utility tunnels. It is the safest path. Okay, but you better be careful moving around. I don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel. How to use Freddy? Tää on outoa. Mä en ymmärrä. Miksi me ei haluta pois täältä? Miksi me ei mennä sen vartijan luo sille? Hei, mä jäin tänne sisälle, kun tää paikka meni kiinni. Mä en ymmärrä. Ja sit tää on silleen, tuutko tähän ihan vapaaehtoisesti? No minä tulen. No niin, tässä on hyvä. Mahtuu hyvin. En, miten mahtuu ole tuolla? What? No, kerrassa on erilainen konsepti, että voidaan olla itse animatronic. Freddy on kyllä tosi mukava, että se on tosi family friendly, jännä juttu. Get to the main lobby of the pizzaplex. Helpottaisi, jos tässä olisi joku kartta. I am sorry, Gregory. I would love to do a tour, but it is closing time, and this door is locked. Look for a door with my icon on it. Ai, kiitos. Se auttaisi. Mukavasti. Hei, tuolla. En mä tiedä. Ois kiva, että tässä olisi joku kartta tai jotain, ettei tää olisi näin... Niinku eksy tänne koko ajan. Hi! Hienosti sinä putsailet siellä. Niin, on paljon pukeja. Do not worry, Gregory. Even if we are spotted, you are safe with me. She would never suspect we are traveling together. Niinpä. However, we should still do our best to avoid her. I feel you are broken. Don't worry about it, I'm fine. No. I feel that something is wrong. I am taking you to the first aid station. There's no time! I'm fine! Mä en tiedä mitään. Hirveä meno. Mitä tapahtuu? Miksi sä juoksit tolleen? Siis tää on ihan niin random peli. Siis mitä ihmettä? En halua olla ilkeä, mutta siis Poppy Playtime on niin paljon... laadukkaampi kuin tämä, mitä tähän asti. Tai niin kuin tuntuu vaan siltä, että tässä ei ole mitään järkeä. Minne me nyt mennään? Äsken me niin hirveästi haluttiin mennä Fredin kanssa ja nyt ei mennäkään hän. Menen tänne piiloon. Ois voinut olla silleen, että mene piiloon tai jotain. Officer Vanessa, I do not know how I got here. Well, you totally blew it tonight, you know.
Your system crashed and you ruined the show. Now, parts and services have you on reduced power. They said it's a safety precaution. Just one more thing to deal with. I apologize. Okay. Look, we're like 15 minutes from closing and some kid is sneaking around backstage. If you see anything, notify me immediately. I already alerted the others. Now, go back to your room. Tää on vähän niinku, mitä, ihan kuin Freddy olisi niinku kotiarestissa tavallaan silleen, että se on siellä sen huoneessa. Sitten me ollaan silleen, I said nothing. Sniikataan ulos. Keep you safe. Let us go. Sä et edes tiedä, mitä mä yritän tehdä täällä, vai tietääks mä? Miksi mä oon täällä? Kerroinko mä sitä jo? En. Mitä sä edes yritit auttaa meitä? Mä oon niinku ihan pihalla. Mitä vaan? Where are we? We are now under the Pizzaplex. These utility tunnels connect all the attractions. We can go anywhere in the building? Correct. Phaserblast, Monty Golf, Roxy Raceway. They are all accessible to staff, with high enough clearance, of course. Guests are never allowed down here, but yours is a special situation. Miten niin special? Mitä varten se on special? Oh, low power. Mitä se tarkoittaa? Freddy out of power. Toi sanoo siitä, että kun se Freddy niinku reistaili jotenkin, niin se laitettiin varatoimenpiteeksi, että se sit loppuu akku. Varmaan just sen takia, että jos se Freddy aikoisi yhtäkkiä vaikka lähteä murhaa kaikki, niin se sentään niinku välillä joutuisi pysähtämään. No joo. Freddy is out of power. He is unable to help until the start of next hour. I am terribly sorry. The recharge cycle had not yet completed when I found you. You must continue without me. I will guide you on your fast watch in case you get into any trouble. I don't know if I can do this alone. Ihan kun sillä olisi vessahätä. Nyt se katsoo silleen, älä kato. Ja vähän yksityisyyttä, okei. Save! Yeah. Mennään varmaan tänne päin. Lobby, kiitos. Tommosia nuolia mä olisin tarvinnut aikaisemminkin. It's Chica. Maybe I can distract her with something. Elikkä me häiritään, että se... Jaha, okei. Okay. Varmaan näitä se tarkoittaa. I'm good at this. Meidän pitää hiipiä. Blue tarkoittaa, että se ei näe mua. Keltainen tarkoittaa, että se melkein huomaa mua. Ja red on se, että se löysi sut. Nyt mä hiivin. This area is off limits. This area is off limits? Why? Miksi ei kuule näitä ovia, kun nekin on aika kovaa äänisiä tommosia. Älä huomaa minua, mä menen tästä. Tässä on niin monta asiaa, mitkä ei käy järkeä. Mua ärsyttää tämmöset. Mikä toi on? Tää on niinku Freddy vanhana. Pitäisikö meidän juosta tässä kohtaa? Tarviks meidän heitä? Tuollakin on joku ovi. Mä ei se varmaan aukee. Aukee! Mikä on tämä paikka? Mikä toi toinen paikka on ollut? Hui! Minne mä oon nyt menossa? Täällä on saving paikka. Mikä tää paikka on ja miksi tää näyttää niin pelottavalta? Tää krokotiili, joka on uusi hetki. No siinähän se! Okei. No se ei oo kovin nopea. Lobby on täällä päin. Oho! Siellä on Roxy. Roxanne jotain. He. Kaikki! Miksi kaikki tulee nyt heti se? Juoksu loppu. No on ne aika hitaita. Täällä alkaa ihan hirveesti. Eipäs kovin kivaa. Hei, tähän tuttu paikka. Security protokolla. Map! Kartta!
Mitä? Miksei sitä näy? Security protocol. Connect to the system. Onks se tää nappi? Miten toi Freddy pystyy tekemään tällasia? Chica syö siellä. Eli tää on nyt tällä ovella ja meidän pitää lähteä pois. Voiko toi ovi edes mennä tuosta? Toi ei näytä menevän alaspäin toi batteri. Mennään tänne päin sitten. No seivataan. Tää Freddy, jonka sisällä sä kuljet sen vatsassa, pystyy myös laittelemaan tänne maailmaan tämmösiä nappeja. Ja sit kun sä painat sitä nappia, niin sit sä yhtäkkiä saat sun rannekelloon tämmösiä ominaisuuksia, että sä voit rannekelloon katsoa näitä kaikkia turvakameroita. Hiding places. Piiloon. Press hide. Mä en edes tiennyt, että tähän voi mennä piiloon, kunnes toi ihan tuli toi. Tarviiks meidän olla piilossa? Mä kuulen Chican. Noo, se tulee tänne päin. Mene ohi, niin mä pääsen jatkamaan. Tätä ei näe mitään. Ai niin, mä voin katsoa näitä! Mä unohin. Noni, tekemistä. Toi hävisi tuolta. Nyt se syö. Mis me ollaan? Me ollaan tossa. Eli nyt se menee tuolla. Okei. Se menee päinvastaisen suuntaan vai mitä? Joo, just niin. Älä kuule tätä isoa ovenpaiskausta tässä. Kiitos. Hei, on paikka on kiinni. Jostain syystä me silti halutaan olla täällä. Hei, kato, kello on 12 a.m. No, no, wait, I'm still here. Eli yöllä. Now what am I supposed to do? Siis mitä? What? Siis just äsken mä luulin, että me ei haluta nimenomaan täältä pois. Ja nyt sitten olikin silleen päin, että me halutaankin, että me päästään pois. Sillä tuossa menee niinku turvavalvoja silleen, voi ei, en halua jäädä kiinni. Mutta sitten me mennään kuitenkin oville silleen, ei, me ei päästä ulos. What? Ja eikö toi ole just se paikka, mistä me lähdettiin? Vai onko? Mitä me nyt tehdään? Laatikko. Mm-hmm. Entry pass. Oho. Tää tarkoittaa varmaan jotain kivaa. Tää onkin aika iso paikka. Aivan järkyttävän iso. Mitä mun pitäisi tehdä? Get out, fry Freddy. Ei mitään tehtävää. Nyt me vaan hillutaan täällä. Oh! Nyt päästään tästä. Mitä ihmettä? Onpa vaikeaa. Ei vaan robotti. Ai, se oli Chica. Chica on täällä. Älä tänne päin tule. Eli joku masiina, josta saisi jonkun lipun. Missähän täällä olisi semmonen masiina? Oh my god. Cute. Tänne voi mennä piiloon. Nyt mä menin kyllä paikkaan, missä ei ole mitään. Missä täällä olisi semmonen kone, mitä me tarvitaan? Tuolla. Customer service. Tuolla on joku tommonen lahjapaketti. Pitäis varmaan käydä katsoa se, kun se on niin näköisellä tolleen tarkoituksella varmaan laitettu. Missä se Chica menee? Oho, nyt se menee ihan tosta meidän nenän eestä. Okei. Surprise! Ainakin täällä et ikinä löytää. Easy money. Saaks näistä? Hui! Mikä tää oli? Ja miks sä oot siinä? Se toi teleporttas tohon. Hirveä tämmönen random jumpscare. Mihin se meni? Te ette ikinä nähnyt, että mä menin tähän. Tää on niinku just silleen, hei, tää muksu on tässä. Ja mä menen silleen, että nää mua. Ja sitten on ihan silleen, mihin se meni? Toi näyttää ihan lastenvaunulle eikä lapselle. Ihan kun siellä lastenvaunussa ei olisi lasta. Mitä mä tonne pääsen tosta ovesta? Oi, taas sinä! Et viitti. Eli siis toi Chica vaan teleporttaa siihen. Se tietää mun nimen. Mistä se tietää mun nimen? Nyt mä haluaisin nähdä sen robotin. Älä tuu tähän enää. Älä tule tänne päin. Pääseekö tänne? Ei pääse. Mä tulin tänne ihan turhaan. Minne mä oon nyt menossa?
No kai mä oon sit menossa niinku tänne, jonne pääs tuolta ylhäältä. Hi chica, toi onneks et näe mua kun tästä kävelen. Mukava juttu. Mä jatkan tänne päin tästä näin. Teen on teljäsit nätit punaiset ovet. Wow, check the camera. Muista käyttää sitä kameraa, mitä mä oon tässä koko ajan käyttänyt. Joo. Hei, kun toi aktiivinen robotti. Tässä on joku ovi. Täällä on joku keittiö. Tässä on lisää ovia. Mennään alakertaan. Way to go, superstar! Mitä täällä on? Mitä tuolla on? Ei mitään oikein. Täällä on joku kone. Hi! It ain't my pass! Perhaps there is a way to hack it back out. Try Glamrock gifts. They have lots of trinkets, knickknacks and doodads. Siis mitä? Hack the upgrade machine. Siis se söi mun kortin. My ticket's still stuck. How am I supposed to upgrade my ticket if I can't hack this stupid thing? I should look around some more. No kai me mennään sitten takaisin ylös. Onks teillä jotain? Hää? Okei. Okay. Älä viitti! Tässä oli niinku se tuli suoraan tähän kohtaan, missä mä oon jo piilossa. Sieltä sä juoksit tänne. Oho, hirveä. Bum bum bum. Kerrankin se ei vaan teleportannu siihen. Ha? Gregory! Mikä olisi tänne Gregorin lempparinimi? Se on nyt Ipana. Kuka sinä olet? Alakerta täälläkin. Oho, tää on tää kauppa. Onks teillä jotain? Teillä on tommonen lahjapaketti, näyttää lupaavalta. Saisin tämän, kiitos. Miksi toi lelu on niin pelottava? Tää on niinku pelottava. Tää on iloinen. This is creepy. Lame. Säikäsin tota kantta. Mitä nää on? Okei. Ja sit me mennään takaisin. Oltaispa me tultu tänne ensin. Tässä ärsyttävintä on se, että mun pitää mennä sinne niin hitaasti, koska toi chica kävelee tota käytävää pitkin. Älä tule tänne päin. Fuck. Pelottavia ääniä. Are you lost? Jos nää pistää nää animatronikit, menipä sanoa läheltä, kulkemaan täällä yöllä. Silleen, että jos tänne olisi sattunut jäämään joku lapsi, niin kuinka moni lapsi yrittää jäädä tänne? Ja miksi? Mä oon jumissa tässä. Eikö mennyt enää tästä? Aha. Ei mennyt enää tossa. Mä oon niinku, oliks toi viides kerta, kun mä menin tohon ja sit se on tullut joka kerta siin silleen. Where are you? Olisiko mun pitänyt hiipiä, niin sit se ei ois nähny mua, kun mä seison sen edessä. Kyllä se chica näköjään pystyy jotain oppimaan. Silleen, että okei, tää oli viides kerta, kun se menee tohon mun nenän edessä. Ja tällä kertaa mä kakelen avata sen. Noin. It ain't my pass! Oh no. Terrible magnet. Magnet scrambled the machine. Mitä? Oh man. Now it's some kind of daycare pass. That is great news. I will meet you in the daycare. The entrance is on the second floor balcony. Mitä? Me justiinsa hakkeroiti joku masina magneetilla, jos oikein ymmärsin. Niin tässä taisi käydä. Miksi nämä kaikki koneet ei ole silloin rikki, kun näillä lapsilla on noita magneetteja, vaikka kuin ja ne lähtee niitä kaikkialla, minne ne tarttuu. Ja nyt me mennään Super DK Pickup, koska we are just a baby. Just a baby. I go to the Ukukaka Super DK. Okay, stop. Editointi Miranda tässä, moi! Mä siis rakekuittasin tässä kohtaa peliä niin pahasti, että mä poistin sen kokonaan mun koneelta. Joo, eli siis tää alkuvideon pätkä oli kuvattu viime vuoden Halloweenina, ja mä nytten tän vuoden Halloweenina niin kun latasin tän pelin uudestaan ja annon sille uuden chanssin. Ja onneksi annoin, koska minä täältä tulevaisuudesta voin sanoa, että tässä tulee vielä tapahtuu vaikka mitä hauskaa, vaikka tässä pelissä onkin ihan vitsin ärsyttävä toi kartta, kun mä löydän minnekään. Mutta jatketaan siitä, mihin jäätiin. Yritän muistaa, mihin mä jäin, koska siis mä uninstallasin tän pelin. Joo, tänne me jäätiin. Gregory, I am unable to reach you.
Aha, kameroita ei nää. Selkeä. Mäppiäkään ei tietenkään nää. Eihän me sitä haluais nähäkään. Täällä on varmaan toi aurinkotyyppi. Mut siis tää tuntuu olevan niin keskeneräinen tää peli. Ja se lagaa ja se ei toimi. Joten ei ihme, että Sly into the fun. Mä tuun pitää tosi paljon hauskaa. Mä yritän päästä tän pelin läpi ilman, että mä menetän mun hermoja. Tuossa on myöskin Freddy. Freddy. Pallomeri! Oh my god! Mä tykkään tosi paljon pallomeristä! Hau hau, onks joulu? Ei ole joulu vielä, hei hetkonen. Kehtaatkin sanoa hou hou hou. Hello, new friend! You're sure I'm late. Are we having a slumber party? Where are all your friends? Friends? I don't have any friends. Stories drink fizzy pass until our heads explode and then stay up all night! There is only one rule. Keep the lights on. On. Okay. Pidä valot päällä. Huh? Are you having fun yet? Are ya? Are ya? Yeah. Are you having fun yet? No, en tiedä vielä. Kiva, kun sä seuraat mua. Hui! Mitä? Mun pitää olla tässä. Häh? Rest is distraction. Okei, siis tää tyyppi ei päästä mua menemään. Häh? Ja jos mä yritän juosta tästä, niin sit se tuo mut tähän takaisin. Silles, tässä on hyvä. Elikkä siis ei. Oh no! Pitää se siivoo ja me mennään jonnekin. Okei, selkis. Täällä on varmaan joku... Mikä tää? Tämä vitsu! Flashlight! Nice. Press E. Hold. Okei. Selkiä! Se on aina tosi kiva, kun peli antaa sulle niinku taskulampu, koska tarkoittaa sitä, että tulee pimeetää. Press hold. Don't you want a puppet show? I have glitter glue! You like glitter glue? Googly eyes? Googly eyes! Se houkuttelee mua. Se oli silleen, että eikö sä tykkää glitteriliimasta tai semmosista goggle eyes? Mitkä ne on? Semmoset silmät. Joo. Onks niitä suomennosta? Se on, no vaan silmät. Täällä on jotain security. Tässä on saving point. No minäpä seivaan. Just a slave shot. Siis slave shot. Nii slot. No onneksi sä et huomaa mua täältä. Take a security badge. Oh my god, mä löysin sen nyt jo. Oho! Hyvä, että sä et näe mua, vaikka mä oon tässä. Otettiinko mä se? Otettiin. No! No! Why would you do that? Lights on! Lights on! Ai, mä laittanut niitä pois päältä! I warned you! Mä en tehnyt mitään, mä lupaan. Mä siis en oikeesti pistänyt. Naughty boy, oh boy, you naughty, naughty. Ai. It's past your bedtime. You must be punished. 99. Okei. Tästä tulee hauskaa. You do not know what you did, but the lights are out in the daycare. Mä en tehnyt mitään. You need to find the emergency backup generators and turn them on. They are in the play structures. Mä oon kyllä vähän angry. En mä tehnyt mitään. Mikä tää on? Recharge. Okei, tästä ladataan taskulampua. Hello? Hyvä, et se ei huomaa, kun mä oon sillä niinku taskulampulla silleen. Mitä mun pitää tehdä täällä? Turn the generators on. Selkeä. Minäpäs laitan ne päälle jostain. Sun ohi pitää varmaan sniikata. Miten mä pääsen tätä pois? Yritän, mut sulla on aika... Sä oot aika innoissa siinä. Nyt mä juoksen. Ei tänne pääse. Mä juoksen! Mä teen jotain... Oho, mä voin enää juosta. Okei, mä voin enää juosta. Nyt mä voin taas juosta. Okei, ja tästä vähän tönäistään jotain. Mistä mä pääsen ja minne? Täällä ei enää mitään. Tänne pääsee. Tästä pääsee jotkut rappuset ylös. Täällä on tämmönen paketti. Oi oi. Flashlight battery upgrade. No se on niin kiva. Ai niin, tässä on batteri. Okei, eli sitä ei laiteta päälle ihan koko ajan vai?
ilmeisesti pääsee jonnekin suuntaan. Hei, täällä on noita tommosia valojohtoja. Ahaa! Eli noi valojohdot on varmaan niitä. Onko sen toiminen? Miten se kuuluu noin lähellä toisen ääni? Pääseekö se tänne? Pääsee varmaan, kun tossa on tämmönen distraction. Täällä on kans jotain. Hei, mä löysin jotain! Oh my god, täällä on punaisen johdon tällainen kytti. Okay. Let there be light, turn generators. 1/5. Selkeä. Sitten vihreä. Se pitää varmaan mennä tästä jotenkin ylöspäin. Tänne. Tuleeko ne johdot tuolta ylhäältä vai? Eiku hei, se on tässä! Mä löysin sen! Noni, 2/5, 2/5, selkeä. Et oo kovin pelottavaa, kun täällä pääsee piiloon sua niin helposti. Oh my god, täällä on tämmönen! Wow! Oh no, mun flashlightista loppuu kohta akku. Missähän se menee? Se löys mut! Jaa, selkeä! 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 Kuuluu semmonen ääni, että nyt löytä. Pääseekö se tänne? Tää on magisesti semmonen turvapaikka. Selkeä. No minäpäs lataan pattereita. Älä häiritse. Juoksen! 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 Tänne! Seuraaks se mua tänne? Koska mulla on vähän semmonen fiilis, että se ei seuraisi. Nyt mä löysin vaaleanpunaisen! Hoho! Okei. Vielä on jäljellä kuitenkin, ainakin keltainen. Eli meillä on vihreä, punainen ja pinkki. Sininen ja vihreä ainakin jäljellä. Oho! Et sä voi tulla tänne! Sä voi tulla tänne! Sä voi tulla tänne! Sä voi tulla tänne! Hyi vitsi! Hyi vitsi! Mä en tiedä, missä mä menen. Se tulee tänne! Miten mä pääsen täältä pois? Hyi, mä en näe mitään. Miss mä meen? Miss mä meen? Miss mä meen? Semmosia, okei, mä menen tänne, koska tässä on turvallista. Herranjestas, sä et saanut mua kiinni, vaikka mä en juossu. Mä juoksen tästä. Siis mä tönäsen tätä. Voi ei! Clean up. Clean up. Okei, nyt mä oon täällä. Ja se voi tulla tänne. Et kertonut siitä, että silleen voi tehdä. Jaa, nyt se on taas täällä jossain. Okei. Voi kauhea, miksi se seuraa mua? Ei saa seurata, et sä voit tietää, missä mä menen. Mitä? Sä voit tietää, missä mä menen! Sä voit tietää, missä mä menen! Miks sä tiedät, missä mä menen? Se jäi siihen. No, mä menen tästä tänne. Mulla loppuu batteri kohta uudestaan tästä ihme flashlightista. Oh no, se löys mut! Mä en yhtä hahmota, että minne... Siis miksei se siinä koko alussa pystynyt niinku... tietää, missä mä olin. Okei. Creepy. Hei, täällä on tää pinkki. Okei. Okay. Täällä on keltainen. Keltainen löydetty. Hyvä, täällä on ahdistavat musiikit. Älä viitti, miksi tulee tommonen ääni? Clean up. Clean up that. Mä en pysty tähän. Kuinka kauan se clean up yhtä juttua? Okei, ton verran. Tää on niin ahdistavaa, ette tiedäkään kuinka ahdistavaa tää. Ei saa. Mä löysin sen! Mä löysin just tän. Et viittis. Mitä? Mitä tapahtui? What happened? Okei, no nyt täällä on valot päällä. Tarkoittaako se sitä, että mä oon safe? Push button. Oh no! Security alert! Security alert! Gregory, jump in! We need to get out of here! Let's jump in! Kai se seivostus välissä. Tuli epäreilua. Mä en tykkää Chikasta. Viimeksi mä rakekuittasin Chikan takia, koska se on niin ärsyttävä.
And I've got a new friend! This area is off limits! Ja nyt mä teen taas tän uudestaan, VRP. A few moments later. Tallennetaan. Never ever again. Oh no, chica! Miten eestäkö? Se ei ikinä arvaa, että mä menin tänne. And do not worry, they cannot find you while we are together. What? That's weird. Minne me ollaan menossa? Ah, me ollaan siellä daycare-paikassa vieläkin. Your family is looking for you. Keep an eye on the time. Ah, niinku toi akku-batteri-asia. We are almost out of time. We need to get to a recharge station immediately. Mikä every hour the power is diverted to the recharge station. When that happens, the lights go out. And when that happens, the daycare attendant is free to roam the building. It will find her. Mitä toi just tapahtui? Mitä tos tapahtui? Se teleporttas mun eteen? Tää on niin rikki tää peli oikeesti. Okei, no. Minä juoksen tästä suoraan tänne. Ulos nimittäin. Ei, se on mun takana! Eiks ookki? Ei ole! Onko? Hyi vitsi, toi oli ihan hirveä paikka. Vanny? Simeni Vanny. The bunny. What was that? That is a fountain. A fountain is a decorative reservoir used for discharging water. Not the fountain. You didn't see the dancing rabbit lady right in front of us? No, I did not. There is no rabbit at the Mega Pizza Plex. Not anymore. Mitä tapahtui Kanille? It's like the whole place is trying to get me. I am not. Why? I do not know. Niinpä, miksi sä oot niin mukava meille? I want to help you. Maybe they want to help you too. I doubt it. Nörtti just tapaa meitä. For some reason, you're different. Good news. The front doors will open in 5 hours. Good news? 5 hours? I'm not gonna last 5 minutes! Tallennus. Not panic. If we get separated again, you can always call me on your fast watch. As long as I have power. And I am able to reach you. Call Freddy. Uusta. Ahaa, okei. Okay. Mä tuun soittaa sulle monta kertaa. Anna mun tallentoa. You can access the main atrium with your new security badge. Ai niin, mun pitää mennä pois tästä. No, moi, se näytät tosi pelottavalta. Tää on niinku kaikkia FNAFin loreja vastaan, että mä menisin tonne. Se ei oo hyvä idea. Freddy, minne sä jäät? Oliks se puu? Vaa? Mut. Mä en kyseenalaista mitään. Minne me nyt mennään? I don't like this place at all. Possible exit points. Okay. The main loading dock is located under the food court on the first floor. There's also a fire escape in the third floor prize counter. Check your fast watch. I will mark both locations on your fast map. It appears that you have no fast map. Mulla ei ole. You should be able to obtain one from the greeter on the center balcony. Tässä on nappi. Painetaan nappia. Sesam aukene. Eiku hetkinen, tää on hissi! Tää oli hissi. Okei. Meillä ei voi painaa nappia. Onpas pitkä hissi. Mitähän me ollaan nyt menossa sulle, joka mä enää ikinä takaisin. Se oikeesti oli tosi pitkä hissi. Mä matkaan sinne puolelle, missä me ollaan nyt. Hi, please take this map. Take a map. Take a map. I take a map. Thank you. Please enjoy. Free map. Oh! Toi oli aika hauska, okei. Okay. Mutta mä haluaisin tallentaa heti, kun mä löysin kartaa. Mä en tiedä, mitä mun pitää nyt tehdä. Sä oot ainoa mun kaveri täällä. Find price counter security office in kolmas kerros. Mikä kerros tää nyt on? Haluaisitko joku kertoa mulle? Jos toi on eka kerros, ja toi äskenen, mistä me oltiin, on kakkoskerros, niin sit tää on kolmas kerros. Good news! Like the door to El Chips is open. El Chips? Tonne. Ah, okei. Okay. You might as well give up.
Mikä toi ääni oli? Tää vois creepy. Mä luulin, että mä oon yksin. Sä olet a spooky. I go here. When you enter an area where you do not have a locator map signal, I will be unable to reach your location. I want this, yes. Kyllä. Your minimap in the security office. Be safe. Eikö niin, mulla on nyt kartta? Mulla on kartta! Ihanaa! Mä oon kolmoskerroksessa tossa varmaan itse. Freddy on tuolla. Oi ku ihana toi, vähänkin sepö. Ui, mä oisin melkein jo jopa mennyt tota päin jostain syystä. Don't mind me, mä menen tästä rakkaalle. Nää ovet on niin huomaamattomia, että mä en niinku huomaa, että ne on ovia. Aha, random loading screen. Nopeet pitsat siinä välissä. Well done, Gregory. You are in the East Arcade. You should be able to get to the passenger through the security. Oh my god! Oh my god! Minne mä oon menossa? Täällä on Roxanne. Tänne pystyy menee piilaan, eiks niin? Täällä on paljon pelikoneita. Ui, wow! Hienoja pelikoneita! Olipas toi lähellä. I bet I'm your favorite. Hei. I bet I'm your favorite. Ei, älä! Oh, sä oot siinä! Mä kävelin sua päin, koska sä olit mun favorite! Tää on niin ahdistavaa oikeesti. Täällä kuuluu nyt kaiken maailman ääniä, koska mä vaan tämmöisessä pelihallissa. Tuossa on joku ovi. Locked again? Oho, okei. Okay. Why does a pizza place need so much security? Sinne siin... Oho, täällä on vantti! Okei. Okay. Look for another way in. Minä menen täältä ventistä. Hyi! Mitä tapahtuu? Hui, kun mä säikähin! Siis aina kun mä pääsen eteenpäin, niin sieltä tulee semmonen, että 3, 2, 1 ja sä oot kuollu. Tää on niin kiva peli! Mulla on tosi hauskaa! Noni. Mitä mun pitää tehdä nyt? Juosta. Juostaan? Juostaan? Joko juostaan? Niko juostaan? No mä juostaan sitten! Mä juoksen niin kovaa kuin mä pystyn! Mä juoksen! Tää on juoksemista! Mä en pystynyt juoksemaan! Mä juoksen! Yes! Found it! Mihin sä meet? Mulla on miksi mä kuolin viimeksi niin helposti? Nyt mä vaan niinku liikuin koko ajan. Ei mitään hajua, miten se sai mut viimeksi, mutta mä haluun talletaa tän pelin. Oo, no siinähän se on ihan kuin se olisi tarkoitettukin, että tässä ottaa talletaa. Tässä oli taas tämmönen. Tapahtuuko tässä taas jotain pahaa? Mitä täältä? Mitä tapahtuu? No! Freddy, I don't know what happened! All I did was take the badge! Do not panic! That office is now on lockdown! I can deactivate the alarm, but it will take some time! Oh my god! Pelataanko me Fnuffia niinku Fnuffia? Se tulee toiselta puolta vai mitä? Mitä mun olisi tarkoitus tehdä? Pistetäänkö me jo nyt nää kiinni, koska viimeksi ne tuli molemmat samaan aikaan. Tässä ei vois kattoo mitään niinku... Eiku hei, mullahan oli täällä niitä. Ooo, mä olen täällä niitä. Se on mun ovella tolleen. Hui, molemmat on tolla ovella. Kummalla puolella ne on siis on. No tossa. Eli siis tää ove voi pitää auki. Se ei kuulosta siltä, että sitä voi pitää auki. Hyi, mä oon tuolla. Ei, älkää tulko tänne. Ik. Ei, sitä ei voi laittaa enää kiinni. Oh no. Se ei voi laittaa enää kiinni. Ah, mä kuolen. Se on tossa. All done. See, that was not so bad. If the path looks clear, head to the prize counter. Mitä tapahtuu? Siis, kuoliks mä nyt vai enks mä kuollu? Mä kuollukkaan. Oh my god. Se oli näin lähellä. I hate this. This is so, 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 yes.
Just näin. Okei, mitä mä nyt teen? Find VIP room at the back of the price counter. Nyt tehdään kunnon prison breakit. Missä on alligator? Go to the back of the price counter. The fire escape is in the VIP room. Mitä? Miksi joku huomasi minut? Tää on niin sokkelo tää paikka. Mikä vitsin paikka tuollakin on. Ihan en hahmota minne mun pitäis mennä. I heard that. Mä menin ihan sen nenäneessä tänne, se tietää, että mä oon täällä. Ei tiedä. Oh, se vaan vähän pelottaa. Se tietää, että mä oon täällä. Ei! Hello! Okei, täällä mä en oo varmaan käynyt. Emergency exit. You found the fire escape. Unfortunately, I do not think there is a way to reach it without becoming a VIP. It is not a very good emergency system. Mä seisoin tässä aika kauan ennen kuin sanoit juttelen mulle. Mä olis tiennyt, että tähän pitää mennä. Freddy, the doors are all locked! I can't get out of here! Get to the elevator. Find a safe path on your fast watch. Oh no. Oh no. Oh no, wow, mikä animointi jaksettu tehdä. Use price counter elevator, eli mennään nytten hissiin. I bet you don't even have friends. I bet you don't even have friends. Ui, sä ton Roxanne. Free map. Mitä? Ai, sä? Oot täällä? Kuoliks mä? Mission accomplished. Mitä tapahtuu? Where am I? Look at all this stuff. Freddy? Freddy, are you there? Hmm? I'm trapped. I'll bet you think you're real clever, Gregory. Whoa. Yeah, I know your name. You're in big trouble. This is not the night to be wasting my time. So, creepy? You are going to wait right there and lost and found until your parents or the police arrive. Siihen tuli pupu. Vänni, are you having fun yet? No, actually, no. Ei oo yhtään hauskaa, tiedätkö? Ah, täällä on paketti kuitenkin mulla. Kiitos. Wow, Rufi Meiseli. Mitä mä täällä teen? Mitä tapahtuu ja miksi täällä on näin pelottavaa? Ha? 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 Why are you here? Mä tiedän sut siitä VR-pelistä, mitä mä pelasin. Hei, mä kuolen vai mitä? Hyvä. Siis miksi mut laitetaan aina paikkaan silleen, että mä kuolen heti? Jos se tulee tuolta, niin mitä, miten mä pääsen pakoon? Aa, nyt mä tajun, miksi mä sain ruuvimeisseni. Kuulostaa siltä, että se on tossa ihan kohta. Hyi vitsi, päästä pois, päästä pois, päästä pois! Hyi. Saaks se mut täältä? Tää on niin pelottavaa. Mä en näe enää mitään. Mitä tapahtuu? Missä se on? Kauhean, se on tossa! Se oli tossa, se on tossa. Mä tiedän, täällä on se hissi, niin mä menen hissiin, koska hississä on turvapaikka, eikö se ookin? Hissi on turvapaikka! Hissi on turvapaikka! Eikö se ookin? If you get this message, come to the Roxy Raceway entrance, second floor. Häh? Pitiks mä mennä hissiin? Oh no, me ei saada enää Freddyin yhteyttä. Me mennään Roxyn minne? He? Did you know that everyone loves pizza? Yes, yeah, everyone loves pizza. Based on a double-blind study from a leading Fazbear publication and scientists, 100% of those questioned would choose pizza over any other food group, even people with wheat and dairy allergies. This has been another fun Faz fact. Wow, kaikki rakastaa pizzaa. Mä oon oppinut tässä pelissä sen, että heti kun avaa ovi, niin joku tulee ja tappaa sut. Täällä on niin ahdistava, mä en tiedä, onko se pukku täällä jossain. Oh, se on tuolla näytössä. Hyi. Älkää kattoko mua. Tääkin on ovi. En olisi ikinä arvannut.
This attraction is temporarily closed. Oh no. Ja sinne me mennään. Siis mä menen nyt ihan niinku sokkona taas täällä. Tää on niin... Tää ois niin kiva, jos tossa olisi joku minimappi niinku tossa ruudun yläkerrassa. Tossa joku ovi. Missä tässä olisi oli ovi. Mitä mä täällä teen? Tää on sokkelu, jossa ei pääse minnekään. Siis... Millä perusteella mun olisi pitänyt tietää, että mun pitää tulla vitsi tähän? Tähän? Mennä täältä tänne? Freddy? Oh no, mitä tapahtui? Oh, näyttö. Siinä on usein Vanny. Freddy, are you okay? There you are. I was so worried. I waited and waited for you. I missed the hourly recharge, and have been trying to get down to parts and service. I think something is wrong. Is there anything I can do? Help me get to parts and service. Of course I will. How do we get there? It is down under the main stage. Normally the stage lift takes me down there after every concert. That is really the only way I know how. Use that door behind me. It will take you to the rehearsal room on the other side of the building. Look for a backstage pass, then find a way to turn on the lift. Good luck, superstar. Entering rest mode. Okay, I'll do my best. Freddy tuned. Se ainoa hyvä asia tässä pelissä. Hä? This creepy. Onks tää se ovi, mistä piti mennä? Onks tää joku, josta pitäisi olla huolissaan? Are you lost? I am. Roxanne on täällä. Miksei siitä kuulu kävelyääniä? Eikö se kävele? Ovi? Exit? Ei ole näin helppoa. Eli meidän pitää mennä sinne main stagein alle. I can help. Hyvästi maailma! Hyvästi maailma! Hyvästi maailma! Hyvästi maailma! Hyvästi maailma! Hyvästi maailma! Mitä? Se hukutti mut jo tossa ajassa. En sitten mennytkään piiloon. Pitääköhän mun mennä tänne pään? Ala. Ei täällä ole joku paketti. Se on seppöä, mut mitä mä tuolla teen? Nyt mä oon päässyt näin pitkälle. Ui. Freddy said I can find a backstage pass around here somewhere. Täältä pitäis löytää jotain. Täällä on ainakin tällainen pinjata. Got it! Now we should be able to find the lift controls. Backstage pass. Nice. Find lift control in backstage office. Onks Monty muka tuolla vieläkin? Ei, se kuuluu täältä. Loppu heti, kun tuli tänne. Hyi. Hyi. Oh, täällä on tämmönen. Näitä aina pitää painella, eiks niin? There's something else in here. What's this? It looks... Security patch löydetty, mutta... What did you do? Something happened. I can communicate again. I think you fixed my signal. Thank you. I can see you on the monitor. I didn't think you could stand up. Consider it a second wind. What? I see Roxy and Monty on the cameras. They're both coming to the office. Do not let them in. The security doors are equipped with electrical deterrents. If you see them banging on the doors, hit the appropriate button. Oh no. The shock should stun them. Okay, but how do I get out of here? Do you see the large vent in the floor? You are probably standing right on top of it. If I can reach the room under you, I should be able to force it open and let you out. All the doors appear to be on lockdown. Look for me on the monitors. If you see me waving, push the button in front of the corresponding monitor to open the door. There you are. See you soon. Hurry, Gregory! I cannot stop her! Okei, jatketaan seuraavassa jaksossa. Kerro sun mielipiteitä tästä pelistä kommenteissa, ja mä laitoin videon kuvaukseen kaikkiin videosuosituksiin, mitä sä voisit käydä katsoa. Esim. Bendy, Poppy Playtime, Little Nightmares. Little Nightmaresista tulee uusi peli seuraavana vuonna.
Jännää. Joten joo, me nähdään seuraavassa videossa ja silleen, joten bye bye!